mutta aloitetaan pienellä alkumaadoittumisella. Eli tuodaan kädet Kian mudraan, peukalo ja etusormi painaa kevyesti yhteen. Tunne omat istuinluut vasten alustaa. Tunne kuinka selkä suoristuu luonnolliseen asentoon. Jos pää suoristuu, niska ja tuo leukaa vähän alaspäin. Ja saa yhteys omaan hengitykseesi. Anna sen hengityksen virrata juuri niin kuin se hengitys nyt haluaa sinussa virrata, se henki sinussa. Ei suoriteta, ei yritetä liikaa. Ollaan läsnä itsessämme, tullaan enemmän läsnä itseemme. Ja kutsutaan oma henki kotiin, kaikki sun omat energiat, kutsut, pyydät, komennat takaisin itseesi. Joko näet, tunnet tai tiedät, että näin tapahtuu tai ehkä kaikki kolme samaan aikaan. Ei ole koskaan mitään sääntöjä, miten nämä energia-asiat menee, vaan ne menee aina juuri oikealla tavalla ja saattaa mennä myös joka tavalla vähän eri tavalla. Ja jokaisella uloshengityksellä tunne, kuinka sun keho pikkuhiljaa muuttuu painavemmaksi, painavemmaksi ja rennommaksi. Kasvojen lihaksetkin rentoutuu, niska, hartia, seutu. Jalat ja lantion seutu. Jokaisella uloshengityksellä voit pikkuhiljaa tuntea, kuinka ne juuret lähtee kasvamaan sieltä juurishakrasta, rakoseudun tienoilta, häntäluun tienoilta alaspäin. Jokainen uloshengitys kasvattaa niitä juuria syvemmälle ja syvemmälle. Yhdistyt äitimaan energioihin. Äitimaan rakkauden kantaviin, helliviin, turvaenergiaan. Ja kun hengität seuraavan kerralla sisään, tunnet kuinka sieltä maan keskuksesta, keskuskristallista lähtee ihan mielettömän upea väriloisto. Kristallisäteet lähtee nousemaan ylös sieltä sun juuria pitkin, ylös, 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 aina fyysiseen kehoon asti. Voi nähdä joko niin, että yksi väri kerrallaan hoivaa kutakin chakraa, punainen juurishakraa, oranssi chakraali chakraa, keltainen vatsan aluetta solarplexus, vihreä sydäntä, sininen turkoosi kurkkua, indikon sininen, tumman sininen otsashakraa ja kaunis violetti kruunushakraa. Voi tuolla tavalla ikään kuin järjestyksessä tai sitten ehkä on aina joku väri, joka sieltä tahtoo enemmän tulla esiin ja antaa sen hoivata sitten meidän koko kehomieltä. Tyyli vapaa. Ja tunne myös yhteys ylöspäin sieltä kruunushakrasta.
Yhteys sinne isäaurinkoon. Alkulähteeseen asti. Tunne kuinka sieltä ikään kuin valuu, suihkua yllesi, leijailee. Kaunis kultavalkoinen valo. Korkeammasta rakkaudesta ja valosta. Anna sen leijailla itseesi. Laskeutuen siihen sun sydämen alueelle. Ja seuraavalla sisäänhengityksellä oikein tunne, kuinka sä hengität tätä kultavalkoista energiaa. Niin, että sun sydän lähtee aukeamaan ja laajenemaan. Rintakehän alue, sydänkeskus. Kun mä puhun sydämestä, niin usein tarkoitan sitä sydänkeskusta, sitä meidän porttia meidän sieluun.